unihan on semmoinen asia, että se vie ihmiseltä ihan hirveästi voimaa, jos sitä ei saa tarpeeksi. Sä pysyt vielä jaloilla, mutta että niin rupeeko olemaan jo sellaista, että miettii, että kohta jos sen saa nukkua, niin en jaksa. No, mullahan on muistikatkoksia, jotka lääkäri on todennut, että tietenkin on täysin selvää, että tällaisia tässä elämäntilanteessa tulee. Koska toki mä taistelen niin kovin monella rintamalla, jotka ei nyt julkisuuteen koskaan välity, eikä ole tarkoituskaan, että toisin kuin pahat kellot kalkattaa, niin mä en ole suinkaan kaikkea tuonut julkisuuteen, vaan oleellisen. Mutta ne rintamat on niin laajoja, joilla mä taistelen, että jokainen tietää, että yöllähän ne murheet on aina suurempia kuin päivällä. Tai sitten sillä hetkellä, kun aamulla herää, kun ne silmät aukeaa ja tajuu, että voi ei, nyt se olikin se todellisuus tällä. Aivan joo, että taas tähän päivään pitäisi jaksaa. Mistä sä sitten ammennat? Pakkohan sieltä on nousta. Onko se velvollisuuden tunne, joka ja se perheen velvollisuuden, äidin ja aviovaimon rooli, josta sä nyt kaiken voiman sitten ammennat tällä hetkellä? Sinä puhuit sen hyvin sanoiksi. Kyllä, juuri näin. Se, että totta kai olen onneksi saanut syntymälahjana suuren elämisen halun. Että mä en ole ensimmäistä kertaa elämässäni kovan paikan edessä. Että mä olen 12-vuotiaana kokenut isäni itsemurhan ja olen 2000-luvulla olin kovassa mediamylläkässä, kun Timon kanssa menin avioon. Mutta tämä on tietysti kovin aikuiselämässäni tapahtunut asia, jota olen koskaan kohdannut, mutta aion selvitä tästäkin mahdollisesti. Pystytkö näkemään yhtään vielä sinne tulevaisuuteen mitään valoa tai positiivista? Joo, siis kyllä mä tietysti positiivista näen siinä, että jokainen päivä, johon me saadaan nousta perheenä yhdessä, niin on positiivinen asia, mutta